Ford Focus MK2 2007 TDCi 1.8. Korvaus tai raitisilma suodattimen vaihto. Se on tuolla. No, tuo musta kotelo pystyy asennossa tuossa. Siinähän on luonnollisesti ei ole mekaanikon suunnittelema, vaan insinööri, niin siinä on kaasupedaali laitettu siihen eteen. Yksi mutteri tuolla alhaalla ja kaksi tuolla ylhäällä. Ei niitäkään nyt näe tästä, kun ei sinne saa käyttääkään kunnolla, mutta se irrotetaan siitä ensin tuo kaasupedaali. No niin, 3 sukupolvea myöhemmin, kun olet saanut kaasupedaali irti, niin varaat tämmönen 7 millin hylsy, ainakin minun tapauksessa. Ja tuolla näkyy sitten 2 ruuvia, millä tuo tuossa kiinni. Sieltä sitten ne ruuvit ähräät irti. Ja sitten kun yhden sukupolven päästä on tuo kotelo auki sulla, niin tämä pitää täältä saada ulos. Tätä ei tarvii niinku sähliä, että pyrisi siihen, että yhtenä kappaleena pysyisi oma järki. No. Tää oli ehkä ihan ajankohtaista jo tässä vaiheessa ottaa on vähän tuommoista hometäppää ynnä muuta. Sitten yritä mahdollisimman ehjänä saada se uusi sinne tilalle. Tässä on nyt tarvikeosa, johon on merkattu, että airflow ja nuolen suunta, ja ilmahan luonnollisesti tulee auton keulasta sisälle päin, joten tämä menee tänne näin. Menee, jos menee. Ja tässä on ilmeisesti otettu jotain seikkoja huomioon, kun tämä on tämmönen joustava, niin tätä kun käännät tällä tavalla, niin silloin ei tarvi purkaa jarrupoljinta edestä. Ja siellähän menee sitten ratin akseli luonnollisesti vielä takana tuolla, että ei vahingossakaan vaan suorana mahtuisi laittamaan. Ohjekirjan mukaan tämä kaikki piti tapahtua tuolta apukuskin jalkatilasta, missä ei ole mitään tiellä. Mutta jostain syystä tässä on ilmeisesti mennyt eurooppalainen ja brittiläinen malli sitten sekaisin eteen. Katsotaan mitä tulee. Ja vartin joogaamisen jälkeen niin pitäisi näyttää tältä. Se on tuossa niin kuin menoilla ja sen jälkeen se ei ole kuin asettaa sinne näin. Ja sitten käänteisessä järjestyksessä kaikki takaisin. Niin. Ja muistakaa sitten tuo kaasupedaalin liitin napsattaa paikalleen. Jos sen laittaa ennen ruuvaamista, hankaloittaa pikkusen tuon ylimmän mutterin laittoa, mutta jos laittaa sen sitten viimeisenä, niin se on taas hankalampi saada sitten niin kuin napsahtamaan oikealle paikalle, että tyyli vapaa, mutta pakollinen. Ja näin saimme vaihdettua raitisilmasuodattimen 2007 vuoden Ford Focus. Unohtui mainita, että kaasupedaali ainakin minun tapauksessa oli kiinni 10 millin muttereilla. Alas tarvit pitkän hylsyn, johon mahtuu sitten tuo kierre tuolta, ja ylös tarvit jatkovarren. Tällaisen lyhkäisen tämmöisen. Kokonaistyöaika 8 tuntia, pannullinen kahvia ja 2 askia tupakkaa. Ja näin päästään taas vuosi eteenpäin. Kiitti, moi!